Tervetuloa Tuulisen Netti-TVn pariin. Matkustetaan taas kerran Geneveen. lähestyy se näyttely ja meillä on enemmän tietoa erilaisista malleista. Mitä Jani Audila on esillä siellä? Onko tarkentunut? No vähän on ehkä tarkentunut, että RS3-versiosta on nyt annettu viralliset kuvat ja kaikki tiedotkin. Siitä me on kirjoitettu jo jopa printin puolella jonkun verran. Joo. Nyt tällä hetkellä paras on se, että uusi R8 voisi tulla jo. No, sehän on jälkeen. jo ikään kuin huippuutuus. Kyllä se olisi jo toinen sukupolvi superauto. Joo. 911 Porschen haastejaksi. Kyllä, sopivasti sama aika kuin Akurakin on siellä. Tai, anteeksi, Joo. Honda, kun nyt puhutaan Euroopasta, kyllä, NSX. Kyllä vaan. Tota, tietysti mahdollista on edelleen se, että jätetään Audi jättää R8 vasta Frankfurtin näyttely syyskuulle. Juuri mutta, näin. Mutta, tota, uusimmat tiedot viittaa siihen, että ehkä Jogenevessä... Odotetaan jännityksellä. Ja Ferrarista on ihan varmat tiedot, että sieltä tulee uusi Kyllä, 488. Joo, ja 458 oli edellinen. 458 oli edellinen ja nyt uusi 488 sitten taas tota moottorin tilavuuden mukaan. Et siellä on tur turboilla varustettu tota V8-kone. Joo. tuohon. Taakse, tuohon kuskin taakse. taakse. Kyllä. Se on tätä päivää, että niissä on turbot. Toivottavasti mm. ääni on edelleen tallella. Kyllä. Joo, Tämä on kiinnitetty huomiota siihen. Juuri näin. Viimeksi tarvittiin puhua siitä, että hundalta on tulossa IX35, mutta nyt sillä on nimi vaihtunut. Nimi on joo. Tavallaan tuotu takaisin se aiempi nimi, eli Tukson. Joo. Otetaan, otetaan Muistan, nimeksi. kun niitäkin ja oli, ei siitä kuin viisi vuotta tätä sellaista. Joo, ei se kauheankaan ole ollut poissa, mutta tota, nyt, on, nyt on kerrottu, että Tukson tulee. Ja, ää, on myös annettu I20-mallista niin kupea versio. No se on aika pieni. Joo, mutta onhan hyndäällä tietysti tämä Veloster. Oh, niin, Veloster kupe on ollut olemassa. Että, että sen, ta... sen, pohjalta tai siihen tyyliin tai si siihen, siihen ty luokkaan. siihen tyyliin, joo. Että. Aivan, joo. Toi, toi, ja Mitsubisilta tulee joku konseptimalli? Konseptimalli, joo. Tästä nyt vaikuttaa siltä, että Mitsubisi ehkä tekee aika suosittuun luokkaan tämmöisiin kompakteihin katumaastureihin. Niin eli käytännössä Outlanderin alapuolella. Aha, tulisi, okay. tulisi, uusi malli, jota tämä konsepti mahdollisesti... No siellä on enterin. hirveästi kilpailu, pakko mennä mukaan. On, ja sekin on tuttu juttu, että pistokehybridiä pukataan tuonne pellin alle. no, mutta sehän nykyaikaa. Se on, se on kyllä juuri sitä. Opelilta on tulossa Korsasta sporttimalli. OPC on tämä kolmekirjaiminen mallimerkintä, mistä sen tunnistaa. Uh, 1,6 turbokone joo. tulee siihen, vähän yli 200 heppaa, että kyllä joo. sille auto liikaa. Kyllä liikahtelee, joo, vaarallisen kovaa. Ja Susukilta jotain omituisen nimisiä konsepteja. Japanissa on tämä tapa tehdä näitä. Mä en kyllä muista, että muistit sä, mikä nimi on? Mä voin, mä voin kur kurkata sen. täältä, että IK2 ja IM4. Eli kaksi tämmöistä, molemmissa on SUV-henkeä ja on isoja muhkeita muotoja. Todennäköisesti toinen niin ei ole nähty ihan lopullisia kuvia Aivan. tässä vaiheessa. Toinen näytti ainakin sivuprofiilin pohjalta vähän Subaru XV-tyyppiseltä okay. crossover. Crossover Päivän yllättäen. Päivän sana taas kerran. Ja. Ja, mutta toinen oli enemmän niinku Kia Soulin tyyppinen okay. laatikkomain. Okay. laatikkomain. Okay. Kubiikkia. Nämä no jäädään odottamaan, millainen tämä Ismo Karvainen 4 sitten on.